Kun valitset radiolinjan, soitat muihin radiolinjan GSM-numeroihin edullisesti kellon ympäri. Esimerkiksi Seiska Taivaan fanipuhelimeen soitat jopa hintaan 53 penniä minuutti. Muista Seiska Taivaan albumin salaisuus. Ennen mikään pikkuhousun suoja ei ole pystynyt siihen. Mutta nyt on yksi, joka voi antaa sinulle täysin puhtaan olon, sillä se lukitsee myös tuoksut sisäänsä. All Days Duo Active. Pintakerroksen ja tehokkaan ytimen avulla kosteus ja jopa tuoksut imeytyvät ja lukittuvat sisään. Joten voit saada täydellisen puhtauden tunteen. All Days Duo Active. Puhtaampi All Days -tunne koko päivän. Nyt myös large-kokoisen. No Doubt, Tragic Kingdom, lista ykkönen, epäilemättä, No Doubt.